Norat kaatoi mun koneen huurina, mutta nyt tulee shopping haul ja ystävänpäivälahja haul. Ekana ostin 3 säilytyslokeroa mun kynille. Sitten mä ostin tän Flower Nose peilin. Tän missä on näitä nalleja. Very cute. Emotionista mulla tuli Kimchi Chiikin puuteri. Elfin tää setting spray. Ja tämmönen ihan sikasöpövärinen pinkki huulikiilto. Sitten mä sain mun parhaat kaverit tämmösen ihan massiivisen Valentine's Day basketin. Ja mä en ostanut sille mitään lahjaa oikeesti. Paska ystävä, musta tuntuu niin pahalta oikeesti. Täältä tuli tämmönen käsirasva, mitä mä oon halunnut ihan sikapitkään. Meikkisivelin, jota mä oon halunnut, josta se ties, että mä haluan. Sitten se tietää, että mä rakastan siis puretablettivitamiini, just näitä Coopin. Se osti näitä mulle 2. Mun lempisuklaata ja mun lempitaateleita. Oikeesti. Sitten tämmöiset käsijutut, että voi pestä kädet eikä valu vedet kyynärpäähän. Sitten tää Smoothie Skinin toner. Mun toista lempisuklaata oikeesti. Sitten tää on crazy. Öljymaalisiveltimiä. Mä oon tarvinnut näitä oikeesti. What the fuck? Ja sitten tämmöset silmämaskit. Ihan crazy oikeesti.